hiuksissa, kun mä voin miettiä niitä moneen kertaan. Ja hioan ne paremmiksi. Kaverit joutuu kärsimään tämmöisistä raakaversiovitseistä aina. Näistä tulee aika kiva ääni. That's enough of that. Mitäs sitten? Mulla on hiustarroja. Voidaan pistää niitä mun hiuksiin. Tai minä pistän, koska te ette voi pistää. Ouch. Kova ääni. Menikö se? Meni. Ei tästä nyt tullutkaan oikein mitään ääntä. Tuleeko tästä ukkonen? Ei. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Diamond. Diamond in the sky. Tällä videolla mä vastaan myös jossain vaiheessa teidän lähettämiin kysymyksiin. Eli mä pyysin teitä lähettämään kysymyksiä, koska mä en osaa höpötellä randomisti vaan mitään järkevää ainakaan. Sitten voin vastata teidän kysymyksiin. Mutta höpötellään nyt randomeja ensin. No niin, olen palannut tässä välissä. Kamera ylikuumeni ja piti pitää taukoa. Mutta jos se nyt vaikka kestäisi loppuun asti. Kokeillaan, tuleeko tölkistä kivoja ääniä. Mulla oli joskus semmonen vaihe, että mä tykkäsin kaikesta ruusunmakuisesta. Ja sit mä join hirveästi ruusulimsaa ja mä tein semmosen videonkin, missä mä tein ruusunmakuista jäätelöä. Et semmonen vaihe joskus 10 vuotta sitten. Mutta tämä on siis hyvää. Tai kaikki ruusunmakuiset limsat on aika hyviä. Ruusu on jotenkin jännä maku, koska se maistuu kukkaselta.
siis Build-A-Bearissä. Ja siellä valitsin tämmösen täytettäväksi. Ja katsokaa tätä. Oh yeah! Build-A-Bearissä. Tämä ei ole siis mainos eikä ole sponsoroitu, mutta siellä siis saa valita pehmolelun, jonka haluaa täyttää. Ja sitten sinne sisälle pistetään sellainen pieni sydän ja sitten sitä sydän pitää hieroa ja se pitää elvyttää henkiin ja sitten siellä sai antaa pussuun sille sydämelle ja sai toivoa
tää ihan kärsämä?